Kaikkia kehotetaan hidastamaan, kääntymään sisäänpäin ja käyttämään tuo tila ja aika tarkistaakseen, mikä haluaa tulla huomatuksi. Minulle kerrottiin, että galaksin ytimestä tulee suurta energiaa 5.10. alkaen, eli eilisestä alkaen alkanut tulee suurta energiaa. Ja Pluto, transformaation ja kuoleman planeetta alkaa 6.10. liikkua taas eteenpäin, eli just nyt. Kun se liikkuu eteenpäin, alamme nähdä tuloksia tästä kuolema-transformaatiosyklistä, jossa olemme olleet. No, jos se Darja, jos mä otan eka sulle sen yksisarvispakas, mikä viesti tää tulee. Tää tuli nature, luonto. Ground yourself, eli maadoita itsesi. Find a sanctuary in nature. Vähän niin kuin, en ehkä pyhä, mutta sellainen erityinen tai spesiaalipaikka, että siis sellainen erityinen paikka luonnosta. Ja connect with the elementals, eli yhdisty elementaalien kanssa tai elementtien kanssa. Eli luontoa. No, se on pitää paikkansa. Kyllä, sitä tarvitsee. Tässä on tällainen valkoinen yksisarvi, millä on ehkä tällainen peiken kultainen sarvi, ja sitten siellä on luontoa ja metsää ja vihertävyyttä ja vähän tällaista maadoitusta. Ja erityinen paikka luonnosta ja yhdisty elementtien tai elementaalien kanssa. Luontoyhteyttä varmaankin just sellaista. Että nyt ylipäätään ihmiset tulevat yhä tietoisemmiksi siitä, että miten ne kosmiset energiat ja muutenkin ympäristön energiat ja ympäristö vaikuttaa meidän energioihin, niin kuin mun omaan energiaan, miten ympäristö vaikuttaa. Ja yhä enemmän siihen tulee niin kuin tietoisuutta. Ja se mitä oli 50, että kun ne kasvaa, ne on tosi suuria. Ne on olleet suuria ja tosi pitkään, todella siis voimakkaita. Niin voimakkaita, että moni ihminen on kyllä huomannut sen vaikutuksen, mutta ei välttämättä tiedä, mistä se johtuu. Että ihminen saattaa luulla, että se johtuu ihan siis hänen jostain yksilöllisistä asioista, mutta mä oon tehnyt sellaisia testejä, että silloin kun on niitä energioita ja mä tunnen ne itsessäni ja sitten kysyn muilta, että miten on päivä mennyt, niin monesti silloin, jos on vaikka olisi niin kuin rakkauden energiasta kysymys, niin silloin kun sitä on tosi paljon, niin se on ihmisille saattaa olla tosi raskas päivä, ja se saattaa johtua siitä, että kun ihminen keskittyy meditoimisen ja hiljentymisen sijaan niin kuin kaikkiin tavallisiin arjen asioihin, koska eihän meidän arjesta, eikä niin kuin meidän tämmöiset länsimaalaiset yhteiskuntamallit eivät sovi näihin energioiden niin kuin tarkkailuun niiden mukaan elämiseen, niin ihmiset joutuvat silti mennä töihin ja silti hoitamaan niin kuin arkiset asiat. Ja kun ne päivät eivät ole tarkoitettuja siihen, vaan silloin tulee niin kuin peruuttaa kaikki, pysähtyä, hiljentyä, kuunnella, niin kuin tulla tietoiseksi. Ja sitten se, mitä oli 60, että tulee niin kuin sykli, tai näyttäytyy se kaikki vaikutus ja niin kuin sen merkitys, niin mulla on tässä hyvä esimerkki just, että mä oon yleensä nähnyt omia entisiä elämiä, niin, mä ehkä sanoisin mieluummin nykyään jo, että vaihtoehtoisia todellisuuksia, niin entisiä elämiä, kun se on tuttu termi, niin mä oon yleensä nähnyt ne sillä tavalla, että siellä on joku ankkuri ollut ja se jokin ankkuri on voimakas tapahtuma, joka on vaikuttanut tunteisiin tai mennyt tunteisiin niin voimakkaasti, niin kuin syvälle ja herättänyt siinä elämässä niin voimakkaasti tietoisuuteen niin kuin tästä hetkestä, siitä omasta olemassaolosta. Että sitten kun yhtäkkiä ne tulee mieleen ne hetket, niin sitten se koko elämä, tai ei nyt koko elämä, mutta joku tietty asia siitä elämästä niin kuin avautuu paketista ulos. Ja parin vuoden, ehkä vuoden aikana on tullut tosi monta entistä elämää. Ja yhtäkkiä, tästä on ihan muutama päivä aikaa, mulle tuli sellainen kokemus,
että mä näin montaa eri elämää yhtä aikaa niin, että siellä on niin kuin jokin tarkoitus, missä mennään niiden elämien läpi, eli tavallaan elämä elämien ulkopuolella, eli tämän materiaalisen elämisen, niin kuin ulkopuolisen elämän sellainen pitkä jakso. Sitä ei voi ehkä sanoa aikajaksoksi, koska se on sellainen tavallaan ajaton. Ja siinä on tavoite, ja sen tavoitteen joksikin saavuttamiseksi on monta elämää. Se oli mielenkiintoinen niin kuin tunne siitä, että kuinka nämä tässä olevat elämät eivät ole oikeastaan niin kuin merkityksellisiä sinänsä, jos ei muista sitä tavoitetta, joka itsellään on. Miksi on tänne tullut, ja sitten se niinku pitää sisällään montaa eri elämää. Et vähän niin kuin tässä elämässä me muistetaan, että oli eilinen, oli edellinen viikko, oli edellinen kuukausi, niin samalla tavalla siinä mulla tuli, että niin oli toi elämä, oli toi elämä, oli sitten niinku tuo elämä, ja sitten se yhtäkkiä niiden kaikkien yhteinen niinku teema paljastui mulle. Ja se oli aika järkyttävä, ja se oli niinku syvä kokemus siis tästä. Niin, se muutti kaiken jotenkin. Mä en ole vielä edes käsitellyt sitä kunnolla, miten mä suhtaudun tähän kaikkeen sen jälkeen. Niin tuosta 60. Niin tuli se just jotenkin semmoinen tunne, että kaikille alkaa kohta niin kuin muistumaan se oma syvempi tarkoitus, mikä on, mitä kaikkia kokemuksia on tullut tänne niin kuin kokemaan ja miksi. Sehän on hieno homma. Joo. Mä luulen kanssa, että se on hieno homma, että ihmiselle niin kuin valkeneet, he tulevat pois tämmöisestä niin kuin arjen oravan pyörästä. Joo, ja sanotaan, että nyt tällä hetkellä, tästä hetkestä 15.10 asti koemme uskomattoman energian tulemisen galaktisesta keskuksesta. Tämä on eri asia kuin auringonpurkaukset tai Schumannin resonanssit. Tämä aalto auttaa pyyhkimään hämähäkin seitit silmistämme ja tuo aktivointikoodeja auttaa meitä muistamaan, kuka olemme. Ja toi varmaan just liittyy tuohon, just mitä sä puhuit. Joo, joo. Sopimme ja toi on mielenkiintoista, kun sä sanot galaktisesta keskuksesta tulee energia. Koska sama tässä, että me tuossa vähän aikaa sitten erään myös semmoisen heränneen sielun kanssa pohdiskeltiin asioita, ja hän sanoi, että tällä planeetalla on joku tosi tärkeä merkitys, että tällä niin kuin sijainnilla tässä universumissa tällä on erittäin tärkeä merkitys. Ja mä itse ajattelin, että niin, se tuntuu just siltä, että meitä jotenkin tosi paljon täällä, tosi vahvoja sieluja, todella vanhoja sieluja. Ja tuntuu siltä, kun ne kaikki sielut olisivat, muistatteko Supermies-elokuvassa sille supermiehellä, kun laitettiin se tietty kivi, se vihreä kivi, mä en muista mikä sen nimi oli. Kryptoniitti. Niin menetti, joo, kryptoniitti. Niin se menetti voimansa täysin. Niin tuntuu, että joku tässä niin kuin maassa, itse sijainnissa, sen energiassa, jokin tässä on niin vähän niin kuin se kryptoniitti näille sieluille, jotka täällä on. Eli ne omaavat valtavan voiman ja tietoisuuden, ja niin kuin aivan siis silleen, että tuntuu, että 10 sellaista riittäisi nostamaan tämän maan siis ihan mille tasolle tahansa, mutta sellaisia on tosi monta. Tulee jostain niin kuin miljoonista sellaisista sieluista, jotka eivät ole vielä aktivoituneet kaikki, mutta miksi niitä tarvitaan niin paljon? Sitten mä esitin sellaisen kysymyksen, että herranen aika, että miksi meitä tarvitaan niin paljon tänne? Ja miksi kaikki on niin vakavaa? Koska mä muistin entiset elämät ja mä muistin, mistä mä oon joutunut luopumaan tullakseni tänne. Ja se luopuminen on kuolemaa pahempi ollut siis monin kerroin, se mistä on joutunut luopumaan. Ja se ei ole mitenkään sellainen asia, mistä luovutaan noin vaan, että siitä ei vaan luovuta. Yhtäkkiä minulla tuli sellainen vastaus, että tämä on liikkumassa, tämä meidän galaksi on liikkumassa kohti toisen galaksin keskustaa. Ja siis en mä tiedä, onko tämä nyt mun mielikuvitusta vai mitä, mutta tällainen vastaus tuli. Ja sitten kun
galaksin keskushan on just se niin kuin energeettisesti kaikkein moniulotteisin ja voimakkain ja vaatii värähtelytaajuuksien nostamista nopeasti. Koska sen lisäksi, että me ollaan omassa galaksissa liikkumassa kohti oman galaksin keskusta ja näin sit sen kautta niin kuin värähtelytaajuudet nousevat kovaa vauhtia, niin me ollaan ilmeisesti lähestymässä jotain paljon suuremman kuin meidän galaksi, niin kuin sen keskusta. Kaikki tämä on sen kosmisen energian lisäksi, joka tulee, joten voimme nähdä, miksi meidän on tänä aikana hyvin tärkeää kääntyä sisäänpäin, transformoitua ja suunnata itsemme uudelleen, jos emme ole linjassa. Alamme nähdä työmme hedelmiä, kun ilmestymme esiin transformaatioturista. En tiedä, mitä ne mahtaa olla. Niin, no ne on ne tulet, mitä monet nyt tulevat kokemaan. Semmoiset vähän niin kuin alkemistien tulet, missä asiat saavat uuden niin kuin muodon. Esimerkiksi monesti puhutaan, että jokin aine, kun se poltetaan, vaikka hedelmä, jos otetaan ja poltetaan, niin siinä tuhkassa on sellaisia alkuaineita, mitä ei siinä hedelmässä alun perin ole ollut ollenkaan. Että se niin muuntuu ne se koostumus ei ole sitä samaa, mitä se on sitten, kun se palaa. No tietenkin minusta se tuntuu jotenkin tosi luonnolliselta, mutta se, mä muistan, kun mä sen luin, niin se oli olevina jotenkin tosi outoa. Siinä oli muun muassa tosi paljon kultaa ja sitten erilaisia alkumetalleja ja jalometalleja ja sitten tosi harvinaisia alkuaineita, mitä ei pitäisi olla mitenkään siinä. Ja tässä on sama, mitä ihmisille tulee käymään. Jotenkin ne niin kuin tulet, tässä puhutaan tietyllä tavalla, niin kuin, ehkä se on metafora niin kuin tavallaan tulelle, koska kaikki ymmärtää, kun tulen heittää puun, niin se niin kuin muuntuu tuhkaksi. Mutta noilla tulilla tarkoitetaan todennäköisesti sellaista jotain niin kuin alkemian tyyppistä korkeampaa muodon muutosta, transformaatiota ihan siellä niin kuin alkuainetasolla. Okay. Että ihminen muuttuu kokonaan koostumukseltaan myös ja niin kuin fysiologisella tasolla. Siksi tämä on niin kivuliasta ja siksi tässä moni keho ei kestä sitä. Moni keho, joka on niin kuin tosi tukossa, ei välttämättä kestä. Se ei vaan kestä kerta kaikkiaan. Että jotkut intuitiivisesti keventävät niin kuin sekä sitä työmäärää, ruokamäärää, ajatusten määrää kenties, mutta kaikki eivät sitä osaa tehdä. Jotkut tosi vastuuntuntoiset ihmiset painavat vaan menemään sen sijaan, että hiljentyisivät sisään, niin silloin ne tulet, ne eivät, niin kuin, kun minusta, mulla on sellainen käsitys, että se tulen, mitä, jos puhutaan nyt, että tulet, vaikka ne eivät näy, ne ei näy samalla tavalla kuin nämä tavallisen tulen liekit, niin ne vaativat sellaisen meditatiivisen tilan, ja se on niin kuin yhteinen prosessi. Se on ihmisen tietoisuuden ja jonkun ulkoisesti tapahtuvan asian niin kuin yhteinen prosessi. Tarjotaan tuli, ja sitten jos siinä on tietoisesti läsnä, niin pystyy käymään tietyn metamorfoosin läpi. Mutta sitten jos siinä ei ole tietoisesti läsnä, niin sitten vähän niin kuin palaa, kärähtää tuhkaksi. Nyt tähän aikaan sopiva tämmöinen meditaatio-hengitysharjoitus. Eli ala hidastamaan hengitystäsi, visualoi mieleestäsi hissi, joka on auki ja odottaa sinua astumaan sisään. Astu hissiin ja paina suurinta nappulaa, joka kiinnittää huomiosi. Huomaat ehkä, että se on koristeltu tai eri värinen. Luota, että se vie sinut sydänkeskukseen. Kun hissin ovet sulkeutuvat, jatka hengittämistä. Tunne mielesi ja kehosi hidastuvan, kun hissi menee alas. Kun se pysähtyy, astu ulos ja pane merkille, mitä näet. Paljon siivottavaa. Niin, varmasti sitä joo. Jos sanotaan, että pitäisi tällä hetkellä päästä sinne sydäntilaan, oma mieli pitää päästä sinne sydäntilaan ja sallia itsensä olla siellä. Meitä pyydetään uppoamaan itseemme ja tietämiseemme sekä olemaan eksymättä ulkoiseen kaaukseen.
sydäntilasta käsin unelmamme uudesta elintavasta vedetään eetteristä fyysisiin ulottuvuuksiin. Kuulostaa hyvältä. Eli tuoksi se niin periaatteessa meidän unelmat todeksi? No joo, joo. Sellainen, että moni ihminen unelmoi jostain, no otetaan vaikka terveellisemmästä elintavoista tai jotenkin niin kuin ekologisemmasta sillain kaiken suhteen. Ekologinen ajankäyttö ja ekologinen oleminen just tulee yhä tietoisemmaksi siitä, mitä tekee, miksi tekee ja mitä ajattelee ja mitä puhuu, mitä tekee. Mutta monikaan ei niin kuin pysty elämään sitä todeksi, että se on edelleen siellä unelmatasolla, se niin kuin suuri haave. Ja jokainen, joka on kulkenut matkan sinne, tietää, että se on joko niin kuin nopeata luopumista kaikesta, että käy jotain aivan järisyttävää elämässä, että joutuu todella niin kuin heräämään todellisuuteen ja punnitsemaan asioita, mitä on elämässä, mitä ei ole ja mitä haluaisi, että siinä olisi ja mistä olisi valmis luopumaan tai on ehkä joutunut luopumaan. Tai sitten se on hidas työ, sitkeä, semmoinen niin kuin sinnikäs työ, missä koko aika ihminen tekee tietoisesti sellaista siivoustyötä, eli siivous kaiken sen pois tietään, mikä estää olemasta siinä niin kuin unelmassaan, mikä estää elämästä sitä unelmaa todeksi. Niin moni tietää, että se on tosi iso työ, tai se on ollut tosi iso niin kuin järisyttävä joku semmoinen nopea, valitettavasti hirveän usein se on joku menetys tai semmoinen trauma. Se tulee paljon helpommaksi, ja koska ajatukset materialisoituvat paljon nopeammin kuin ennen, eetteristä just sieltä niin kuin meitä ympäröivästä, tai ei niin kuin materiaalisesta materiaaliseen. Eli se niin kuin muuntuu ajatus ikään kuin aktivoi sen. Vähän niin kuin sytkärissä, kun on kaasu, joka ei näy. Sitten on se, mikä se on se, mikä sytyttää sen sanokaan, kipinä. Kipinä, joka sitten niin kuin sytyttää liekin tuleen. Ja meidän ajatus on se, joka sytyttää eetterin niin kuin sellaiseen tuleen, missä eetteri muuttuu sitten alkemiassa. Tai se on monimutkaisempi ehkä kuin ihmisen mielenmukainen alkemia, mutta se muuttuu materiaaliksi, se niin kuin materialisoituu. Ja kun puhutaan materialisoitumisesta, niin mä en tarkoita sitä, että jokin on niin kuin kosketettavissa. Mä tarkoitan sitä, että se tulee niin kuin todeksi se, mitä on ajatellut. Myös tunnetasolla, että me tunnetaan asioita, mitä olemme niin kuin unelmoineet, mistä olemme unelmoineet, me nähdään asioita, mistä olemme unelmoineet, me niin kuin koetaan asioita, mistä olemme unelmoineet. Ja toki meitä ympäröi myös tämä fyysinen, materiaalinen maailma, mistä olemme unelmoineet. Ja se riippuu sitten, kuinka voimakkaasti ihminen on uskaltanut uskoa omiin unelmiinsa. Niin sen mukaisesti ne myös toteutuvat sieltä eetteristä. Ja sulle tuli dance, yksarvinen. Move dance. Your body. Joo, tanssi. Mulki silloin viime viikolla. Tämä sama. Move your body to music. Dance with the rhythm of life, eli elävän rytmin mukaan. Manifest your dreams through dance. Eli unelmien manifestointi tanssin kautta tai tanssin kanssa. Sehän kuulostaa ihan Darjalta. Kuulostaa ihan minulta. Joo, ja sitten tästä keijukaispakasta tuli Come Together ja Hope-kortit. Tämä Come Together oli Fairies like to be busy and a group of them is showing you that many hands make light work. Working as a team helps get the job done. Hope. Eli toivo. Hope is always there, even if we can't see it. Optimistic expectations can help change a negative situation into a positive one. Toivo on sateenkaari ja valkoinen lintu. Ja tanssissa on tämä kuutamos täällä, tähti taivaan alla, valkoinen heppa tanssii tai kirmailee. Ja tässä Come Together, täällä on keijukaisia metsää ja ne kastelee kukkasia, on jotain ampiaisia ja tököitä. Ja oliko Ilarille mielenkiintoista? Oli. Nämä meni just kohdalleen. Kyllä kortit
tietäisi ihan oikein. No. Jaskahan tulee nyt sitten lokakuun lopussa, eli 23. päivä, että pääsit ilmaiseksi sinne sitten luennolle kuuntelemaan. Mahtavaa, hyvä. Mä oon just kaksi seuraavaa viikonloppua niin kuin varattuna, niin se tuleekin just silloin, kun mä pääsisin. Se on näköjään tarkoitus. Moneltako se tulee? Se oli muistaakseni kello 4 taisi alkaa. Joo, kello 16. Monelta se loppuu? En tiedä yhtään. Ei ole merkattu loppuinsa aikaa. Varmaan sen mukaan, miten paljon ihmisillä on juteltavaa ja kysyttävää vielä siinä perään, että voi sitä pitkään. Varmaan pari tuntia. Varmaan sen verran ainakin. Sanan voima, sanan merkitys. Toi aihe kiinnostaa mua tällä hetkellä henkilökohtaisesti tosi paljon. Kun puhuu lasten kanssa, niin mä oon miettinyt, että pitäisi olla tosi tietoinen, mitä sanoo ja miten puhuu ja mistä se tulee se, mitä sanoo. Mistä se kumpuaa? No, tämä on vaan se vanha juttu, mä oon ennenkin varmaan sanonut, mutta niin tuossa sananvoimassa silloin, kun kirjoitin tyylisen yhden kommentin, missä toivoin vastaavanlaista selän parannusta tai sellaista kokemusta, ja sitten se tapahtui. Meditaation kautta tuli sitä sellaista hoitoa. Ja se oli just se, että olin kirjoittanut sanoja ja toivonut. Ja just sille, että siinä oli sitä sellaista latausta, sellaista aitoa innostusta ja sellaista niissä, kun mä kirjoitin sitä. Mä ihan muistan, että mä vielä sanoin, että tämä on elämäni varmaan kaunein syksy. Mä sanoin yhdelle semmoiselle eläkeläispariskunnalle. Ne sanoi, että niin meilläkin, että tämä on yksi kauniimpia syksyä. Okei. Okay. Ja edellinen vuosi sama. Tosi paljon punaista, oli tosi kirkasta, sellaista viini, eri säviö punaista. Oli tosi pitkään ja vihreätäkin oli niinku sellaista salaatin vihreätä ja kaikkea keltaisen ja niinku keltaisen eri säviä. Ei ollut sitä ruskeata lehdissä, vaan oli ihan vähän puhtaita värejä. Se oli ihan. Tämä sanotaan yksi toinen viesti robotteisiin liittyen, että jokainen ajatus rekisteröidään biologisesti. Virusten toiminta seuraa ajatuksia. Immuniteetti jotain sairautta vastaan on pohjimmiltaan mentaalinen immuniteetti, eikä terveyden dynamiikalla ole mitään tekemistä sinänsä rokotusten kanssa. Kukaan ei sairastu, ellei sairaus palvele jotain psyykkistä tai psykologista tarkoitusta. Joo, no kuulostaa ihan kivalta vaihtoehdolta. Joo. Joo, varmasti ajatuksia voidaan seurata, on voitu jo pitkään, siis kymmeniä vuosia, ihan laitteilla ihan helposti. Mitä olet mieltä, että semmoinen sanotaan, että tartunta on valinta? Joo, et kaikki on valinta. Me jollain tavalla sitten se. No mä uskon siihen, että me valitaan niin kuin kaikki. Se voi tapahtua tietoisen valinnan kautta tai epätietoisen kautta, että kaikki. Joskus meille käy jotain, mä ajatellaan, että no, vaikka mä en tätä halunnut, niin se silti kävi, mutta siinä voi olla, että jos tutkii alitajuntaa, niin siellä alitajunnan tasolla saattaa löytyä vastaus, miten niin. Se on tullut. Niin, se voi olla, jollain tasolla me ollaan kuitenkin sitten valittu tietty asia, mutta me ei vaan nyt tiedosta tässä asiaa sitten. Joo, mä luulen, että meillä käy tosi paljon asioita, mitä me emme niin kuin tietoisesti, kun ihminen ei ole vielä niin tietoinen. Nekin, jotka on tietoisia, niin eivät ole niin kuin 100-prosenttisen tietoisia. Ei ole joka solu tietoinen. Ei ole tietoinen joka solustaan. Ihmisen on vaikea miettiä jopa, mitä oikea käsi ja vasen jalka tekee yhtä aikaa. Puhumattakaan siitä, että olisi tietoinen yhtä aikaa koko kehostaan esimerkiksi. Et tietoisuudelle ei ole silleensä mitään rajaa. Niin sitten kun niitä asioita tapahtuu, ne tapahtuu vain eri mittakaavassa. Ja koko aika on kehittymisen varaa siellä tietoisuuden tasolla. Mites muuten, onko toi vaikuttanut, miten paljon sun tietoisuuden laajenemiseen ja henkiseen kasvuun toi syömättömyys, nukkumattomuus? No, tosi vaikea sanoa, koska mä oon ollut, mun elämä on tapahtunut, niin kun tullut niin paljon muitakin muutoksia. On tapahtunut niin paljon muutakin, mikä on vaikuttanut mun niin kuin tietoisuuteen, että siitä on vaikea erotella yksin unen ja ruoan vaikutus niin kuin pelkästään erottaa. Mutta sen verran, mitä nyt harjoitan, mähän nyt syön ja nukun enemmän kuin silloin.
Ja nyt kun on niitä päiviä, kun en syö enkä nuku, niin sen pystyy erottamaan paljon selkeämmin sen, niiden vaikutuksen. Isommassa mittakaavassa niiden vaikutus tavallaan pienenee. Ne eivät enää vaikuta niin voimakkaasti kuin ennen. Toisaalta se sille vaikutukselle herkistyy entistä enemmän. Ja se, niin kuin se, mitä ruoka tekee tai se, mitä uni tekee, niin vaikka mä pystyn säilyttämään silti niin kuin aika hyvän tietoisuuden tason melko pitkään, vaikka söisin ja nukkuisin, niin silti siitä huolimatta se on niin erilainen se tila, kun ei nuku ja ei syö, että sitä kaipaa koko aika, että se on niin puhdas ja se on niin kuin selkeä ja kirkas. Et sitten kun syö jotain vähänkin, niin sen huomaa, että se vaikuttaa välittömästi mielen toimintaan. Välittömästi, ja sen vaikutus on hyvin selkeä. Se niin kuin erottuu selkeämmin kuin aikaisemmin. Mä näen, että ahaa, tämä tulee tuosta, tämä tulee tästä ja näin. Mutta jos syö pidempään, jos mä syön useita päiviä, nukun niin kuin pidempään, niin sitä alkaa olla tosi vaikea säilyä siinä samassa tai pysyä siinä samassa tietoisuuden tilassa. Sitä ei huomaa, että siitä on lipsunut ennen kuin taas on paastolla ja valvoo pidempään. Niin sitten huomaa, että aah niin, tältähän se pitäisi tuntua tämän tilan. Tältä sen pitää tuntua. Mä olinkin siellä jossain. No semmoinen niin kuin mieli alkaa olla tosi busy, niin kuin semmoinen kiireinen ja koko aika sillä on jotain asiaa. Yhä vaikeampi on niin kuin saada kiinni itsensä jostain teosta tai ajatuksesta. Yhä vaikeampi on hillitä ja hallita omia tekoja ja vaikea keskittyä asioihin, muistipätkiin, varsinkin uni vaikuttaa siis muistiin. Onko se keskittyminen niin kaikkiin asioihin herpaantuu vai onko tiettyihin asioihin? Keskittyminen, sitä on niin kuin vaikea. Tavallaan, kun mä ajattelen näin, että keskittyminen mulle tarkoittaa sitä, että mä valitsen kohteen, johon mä suuntaan huomion. Eli mä niin kuin kiinnitän mun huomioni tiettyyn asiaan ja pidän sen siinä asiassa niin, että se ei siitä liikahda, että se pysyy. Niin sen huomion suuntaaminen ja sen niin kuin ylläpitäminen valituskohteessa muuttuu yhä vaikeammaksi. Se muuttuu itse asiassa niin kuin todella vaikeaksi. Ja sen huomaa just siitä, että päässä on koko ajan ajatuksiin. Miten siis tällä hetkellä syöt? Mitä sun ruokaa kuuluu? No ihan mitä vaan. Jos mä haluan syödä jotain tiettyä, mä syön sitä, mitä mä haluan syödä. No nyt mulla ei ole ollut sellaisia niin kuin mielihalua kovin erikoisia. Mä en noudata mitään sellaista vegaanistakaan ruokavaliota, että oikeastaan kasvisruokavalio, mihin kuuluu välillä jotain eläintuotteita, jos ne niinku eksyy johonkin, vaikka sanotaan, että vaikka leivässä on, tai juustoa on tehnyt mieli joskus, ja aika voimakkaastikin. Mutta se nyt itse asiassa jäi pois, mutta se oli tossa pitkään. Että sitä teki mieli. Miten sokeri? Siitä. No sokerin mä jätin pois kokonaan jonkun aikaa sitten, mutta nyt se palasi vähäksi aikaa taas ja sitten se taas jäi. Eli sokeri on tarkoitus jättää kokonaan pois ja se on niinku jäänytkin itse asiassa kokonaan pois. Ja kahvin jätin kokonaan pois. Ja se, kun mä sanon kokonaan pois, niin sitten taas siinä on se just, että jos mulle nyt yli huomenna tekisi mielikupin kahvea, kyllä mä joisin. Mutta että ne on sellaisia asioita, mistä mä pidän, niin kun yritän seuraavaksi silleen päästä eroon. Jos ei ole pakko, juo, jos on joku hirveä mieli haluaa, että on pakko, että tuntuu siltä, että pitää tutkia, miksi tätä haluaa ja onko tämän kausi nyt menossa, niin mä en siihen kyllä palaa, koska kahvi on aikamoinen aine. Sokeri kans. Ne jäävät niinku pikkuhiljaa pois. Sanotaan, että jos ennen mä join useita kuppeja päivässä kahvia,
Sitten mä join enää vain aamuisin kahvia. Sitten mä join enää vain yhden kerran päivässä, yhden kupin. Ei ole väliä aamulla vai päivällä, mutta vain yhden kupin. Sitten mä aloin juomaan sen vaan silloin, kun on jossain kylässä ja siellä on kahvia. Ja nykyään mä juon sen vain, jos mulla tekee juuri ja vain ja ainoastaan kahvia mieli. Että mä en mene niinku kahville ja juon siellä kahvia. Vai jos mulla tekee mieli kahvia, niin mä joisin kahvia. Mutta että se pitää olla sitten, että kyllä mä tarkistan sen monta kertaa, että onko se just se, että voisiko se olla jotain muuta. Mä oon korvannut kahvin sikurilla ja mitään muuta mä en oikeastaan kasti juo teetä. Teetä joskus kaverin kanssa, jos joku tulee seuraksi, mutta ja uni on sellainen asia, niin kuin ruokakin, että mitä enemmän nukkuu, sitä enemmän haluaa nukkua, mitä enemmän syö, sen enemmän haluaa syödä. Se pitää paikkansa. Itsellä kanssa välillä, kun syö, niin tuntuu, että nälkä vaan lisääntyy, kun syö. Tämä on outo homma. Joo, sekin johtuu? Joo. Niin, se on myös mielenkiintoista. Ja sitten minusta tuntuu, että monia ihmisiä auttaisi tosi paljon se, että jos ihmiset söisivät vain sitä, mitä haluavat, vaikka tutkimusmielessä, niin kuin tietoisina siitä, mitä se aiheuttaa, se sellainen ruokailutapa. Ja, koska tosi monet syö vaan syömisen vuoksi ja tekevät ruokaa vaan jotain, mitä osaavat tai mitä ovat tottuneet tekemään tai jonkun listan mukaan tai jonkun lehden ja mukaan. Monet syö sen takia, kun pitää syödä. Pitää syödä aamupalla, pitää syödä lounaspäivän, iltapala. Niin. Ja kuuluu asiaan, niin pitää syödä, vaikka jos nälkäkään. Niin, ja olisi tosi hyvä, jos ihmiset heräisivät siihen, että hetkinen, haluanko mä syödä? Jos haluan, niin mitä mä haluaisin syödä ja milloin, kuinka paljon. Että se ei ole sitä, että rouva laittaa vaikka kotona ruokaa ja sitten kaikki syö sitä, mitä se on laittanut, vaan että jokainen syö sitä, mitä se niin kuin haluaa syödä, mitä se tekee mieli. Koska ruoka on tosi mielenkiintoinen tutkimisen osa-alue oman niin kuin itsensä. Että jos lähtee siis sisäiselle tutkimusmatkalle, lähtee tutkimaan itseään, niin kyllä ruoka on yksi sellainen asia, mikä kannattaa niin kuin tutkia ennen kuin sen jättää pois tai ennen kuin sen minimalisoi tai ennen kuin sen vie tosi niukaksi ja yksinkertaiseksi. Näin on. Niin, että sitä kannattaa. Siitä kannattaa niin kuin nauttia sen aikaa, kun se on todella. Että sitten kun siitä alkaa luopumaan, nimittäin niin mielihalut alkaa sieltä nousemaan ja pilaavat kaiken. Mitä joskus ei ole saanut niitä oreokeksiä tarpeeksi lapsena, niin se kyllä tulee takaisin se trauma. Niin ja se on jännä homma. Just nuo keksitkin, tai siis yleensä sokeri, vaikka yrittää välillä kun jättää sokerin tosi pieniltä päästä eroon, mutta se on kumma homma, se vaan iskee se sokerin himo jossain vaan, pitää niin kuin vaan saada. Se nyt yrittää vaan taistella vastaan, ei turhan takia päivästä toiseen vaan taistella. Jotenkin tulee liian paljon energiaa menettää siihen vastaan taisteluun, että parempi ottaa ne välillä tässä sokeri, että se ei pyöri liikaa mielessä, mutta en tiedä, mikä siinä vaan tekee niin vaikeaksi sen homman. Miksi se keho vaan vaatii sitä sokeria? Niin, se onkin hyvä kysymys ja hyvä tutkia sitä, että mikä siinä on. Niitä, miksi se mieli haluaa sokeria, en tiedä, mikä siinä haluaa loppuun. Niin, se voi olla, syitä voi olla monia. Kannattaa tutkia tosi tarkkaan, mikä olo on sen jälkeen ja mikä siinä vaatii, mutta periaatteessa, kun siitä jos siitä luopuisi kokonaan, pois, niin se aika lyhyen ajan sisällä, 3-4 viikkoa, niin sitten sitä ei tee mieli ollenkaan. Mutta se 3 viikkoa, se pitää pysyä siis kokonaan sokerista pois. Jopa jättää kaikki makeat hedelmät pois. Kaikki kuivahedelmät, kaikki mahdolliset, niin kuin hunajakin mielellään pois. Mites marjat, niissä on sokeria kanssa? No siis mielellään kaikki, missä on sokeria. Et jos on joku puolukka, tai noin nyt mustikka vaikka, niin ei siinä nyt niin paljon sokeria ole, että se olisi kovin suuri. Mäkin söin, kun mä luovin sokerista, niin mä söin greippejä ja vihreitä omenia. Kyllä mullakin väliä, kun sokerin himo on, niin mustikat ja omena kyllä auttaa molemmat siihen, että niissä saa sen verran sokeria, että se helpottaa ainakin vähän. Joo. Ja banaani. Joo, no banaanissa nyt on tosi paljon, mä en just pysty syömään sitä oikeastaan kerran kuussa varmaan, mutta semmoista, mutta nyt mä nykyään mä niinku paastoan niin paljon kuin mä pystyn,
niin paljon kuin se tuntuu hyvältä, eli suurimman osan vuorokaudesta mä oon syömättä. Sanotaan nyt, että mä syön noin kerran päivässä, ehkä maksimissaan 2, ja mä en syö joka päivä. Niin. Mä syön kyllä ihan mitä mä haluan. Että, ai niin, hiivan mä jätin kokonaan, aika fanaattisen kokonaan pois, että hiivan mä en koske. Se on sellainen asia, että sen mä oon päättänyt, että sen nyt ennen sokeria ja kahvia se hiiva pitää niin kun saada ensin kokonaan ihan siis totaalisen absoluuttisen kokonaan pois. Niin, ai niin, Ilari muuten se vaikuttaa, että jos jättää hiivan pois, niin on helpompi jättää sokeri pois. Jos sä syöt hiivan, niin sokerin pois jättäminen on lähes mahdottomuus. No, okay. Jos sanotaan, että syöt hiivaleipää, vaikka se olisi ruisleipää, jos siinä on hiiva, niin sulla tekee mieli varmasti sokeria sen jälkeen, koska se on, varsinkin jos sen yhdistää niin kuin rasvaa, niin jos siinä on rasvaa ja hiivaa, niin sen jälkeen pari tuntia menee, niin tekee mieli jotain makeata, vaikka viinirypäle tekee mieli jotain makeata. Hiivan pois jättäminen auttaa siinä, että sokerin miettää pois. Tai moniruoka tekee limaa. Mä puhuin, että peruna liimaa, niin kuin, että se olisi sellaista liimaa. Siellä suolistossa se tukkii suoliston pahastikin ja se estää suoliston niitä värekarvoja, niin kuin, mitkä on siellä sisäseinämillä niitä liikkumasta. Ja Suomessa on paikan paljon suolistovatsaongelmia ihmisillä ja myöhän syödään hurjan paljon perunaa täällä. Joo, perunaa ja leipää. Mun mielestä suomalaiset syö tosi paljon perunaa ja leipää. Mutta se monesti on itselläkin illalla, kun vähän hiukkoa, mitä se ottaisi. No, otetaan leipäpala. Ja monesti just ihmiset tekee jonkun vaikka kasvikset. Ja sitten ajattelevat, että niiden kanssa pitää olla jotain. Pitää olla riisiä tai makaronia tai perunaa. No, mutta ei pidä, ei tarvi. Siis ei todellakaan tarvi, ne voi olla vaan niitä kasviksia. Miksi ihmiset niinku ovat niin niissä kaavoissa ja sapluunoissa, että jotain pitää olla. Mitään ei tarvitse olla. Et jos haluat munakoisoa, tee itsellesi munakoisoa ja syö pelkkää munakoisoa. Ei siihen tarvita riisiä tai mitään muuta. Niinpä, mutta se on niin tuttu ja turvallinen valinta aina tehdä sen saman kaavan mukaan, niin ihmiset tekin vaan jumahtaa siihen tuttuun niin, turvalliseen. Sitä mä tarkoitankin, että tavallaan niin kuin syömättömyys, niin se herättää siihen tietoisuuteen, että miten paljon epätietoisuutta ruokatavoissamme on, että vaikka joku ei ajattelisikaan, että ihmisen ei tarvitsisi syödä tai näin, niin kuin moni varmaan ajattelee, että pitää syödä, että ruoka on hyvä, niin ehkä se onkin, eihän mä tiedä, mutta silti se, että tulisi vähän tietoisemmaksi siitä, miten syö, miten se vaikuttaa siihen, joka syö. Niin kuin miten mä syön ja miten se minuun vaikuttaa. Niin sitä tietoisuutta voisi olla vähän enemmän. Tai niin kuin hyvin paljon enemmän. Ja se alkuvaihe on sitä, että veren sisällä on niin paljon myrkkyä, että kun suolisto kun on tyhjä tietyn ajan, niin keho innostuu puhdistumaan. Ja se alkaa puhdistua melko nopeasti. Jos se on terve ja vahva keho, niin se alkaa puhdistua aika nopeasti. Sydän alkaa lyömään tosi nopeata tahtia ja jos siinä on vielä toimiva hyvä suolisto, jos ihminen lisää jotain suolistopuhdistuksia siihen rinnalle, niin keho puhdistuu ihan muutamassa päivässä. Sanotaan, että 3 ensimmäistä päivää on tuskaisinta. Sitten helpottaa tosi paljon. Mutta siinä on tietysti monta eri tekijää, että voi olla loiset. Jos on jotain, mitä mä oon ainakin kuullut ihmisten puhuvan tosi paljon näistä loisista, että minkälaisia ne on ja miten ne sitten vaikuttaa ihmiseen. Ja sitten voi olla, että ihminen ei niin kuin kestä sitä puhdistumisvaihetta. Se vetää ihmisen tosi heikoksi. Mutta silloin, kun keho on puhdas, silloin, kun se on puhdistunut jo, ja paastoa, niin se on paljon helpompaa, siis paljon, paljon helpompaa. Se on melkein miellyttävää, se on ihanaa. Ihanaa, koko päivä on sellaista vapaata aikaa, ei tarvitse miettiä ruokaa, ei tarvitse miettiä mitään, vessassa käymistä, ei mitään, sä oot vapaa. Täynnä voimaa, täynnä virtaa, täynnä energiaa, täynnä inspiraatiota, ideoita ja niin kuin sellaista läsnäoloa ja keskittymiskykyä ja niin kuin tosi hyvä olo. Mutta, jos ei liiku, jos ei urheile,
jos ei liiku tarpeeksi. Niin mä oon ainakin kokenut ja on myös kuullut, että paastominen on silloin vaikeampaa. Eli mitä enemmän liikkuu, mitä enemmän niin kuin vapauttaa energiaa, siis vanhaa seisahtanutta energiaa, niin sen helpompaa paastoaminen on. Ja hei, yllätys, yllätys. Tästä mulla ei ole henkilökohtaista kokemusta, mutta ihmiset, jotka ovat paastoneet pidempiä aikajaksoja, ovat sanoneet, että paino ei putoa niin paljon, eli ei muutu niin laihaksi alkuvaiheessa, jos liikkuu paljon. Koska siinähän on se, että alkaa menettää massaa aluksi tosi paljon, ja sitten jossain vaiheessa se kääntyy takaisin nousuun. Niin moni ei malta sinne asti, että se kääntyy takaisin nousuun, vaan moni säikähtää, että on tosi laiha, niin kuin sairaaloillisen laiha, ja lopettaa paastumisen. Mutta siinä auttaisi liikunnan lisääminen se, että no nyt puhutaan niin kuin alle 10 kilometrin kävelyä, että niin kuin yli 10 kilometrin kävelymatkoja, yli tunnin mittaisia niin kuin aerobisia ja jotain joogaharjoituksia, jotain sellaista, mikä tuo mielihyvää. Joillekin se on kävely, joillekin se on niin kuin tanssi, joillekin se on jooga, joillekin se on... No, mä en tiedä salilla käymisestä. Nestepaastolla vajaa 5 päivää, niin itsellä varsinkin saliharjoittelu meni ihan löydinäksi, kun ei keho kestänyt sellaista, että se alkoi niin kuin sydän alkoi vetää kierroksia siellä ja huomaat, että ei keho pysty ottaa vastaan silloin tuollaista treeniä. Se voi olla, mutta mä kerronkin sulle siinä, että ei vesipaasto. Kun mä puhun paastosta, niin mä puhun niin kuin täyspaastosta, en tarkoita vesipaastoa. Koska... Ei se vesi ollutkaan, mutta nestepaasto. Joo, mutta neste, kun siinä on, silloin kun paastoa, niin siinä nousee sellainen, siinä niin kuin syttyy jonkun ajan kuluttua sellainen tuli vatsaan. Siinä alkaa olla sellainen tunne, että sulla palaa niin kuin roihuaa tuli. Ja se tuntuu siltä, että se on niin kuin tosi ihana. Siis siitä tulee lähes niin kuin euforisia tuntemuksia. Siis ne on, se on niin hyvä se tunne, että se on melkein kuin huume. Siihen jää koukkuun, siihen tunnetilaan, siihen olotilaan, kun vatsa on tyhjä ja siinä on se tuli. Mutta kun sä juot nestettä, niin sä koko ajan sammutat sen tulee. Se on sellainen kuin märkä suo, se koko keho. Siinä ei ole samaa palavaa liekkiä, sellaista niin kuin voimaa. Sen vuoksi mä pidän näitä kahta paastoa toisistaan niin erillisinä, niin erilaisina, että niitä ei voida niin kuin edes oikeastaan pitää samana paastona. Ne on kaksi ihan eri asiaa. On olemassa vesi. Se olisi ehkä enemmän detox, joku tämmöinen... joku puhdistuskuuri kuin paasto. Joo, että sun kannattaa kokeilla, jos se olisi kuivapaasto. Niin mitä se sulle tekisi? No joo, pitäisi kokeilla. Ja se ei ole kovin vaikea. Että se, niin kuin, jano menee ohi yleensä jo toisena päivänä. Monet, jotka esimerkiksi paastoja, ne palelee paaston aikana. Niin se johtuu siitä, kun ne juo vettä. Eli jos ei ne juo vettä, niin... Kuivapaasto tarkoittaa, mitä se pitäisi sätää? Että ei juo eikä syö, että suusta ei tule yhtään mitään sisään. Ei mitään, muuta kuin oma sylki. Okay. Ei mitään. Ja siitä on Suomessa niin vähän tietoa. Mulla on siitä tosi paljon teoriatietoa ja tosi, no ei tosi paljon, jonkun verran omaa kokemusta, mutta mulla ei ole, onkohan mun maksimipaasto 5 päivää siis. Ja silloinkin, muistaakseni, mä juinkohan mä pari hörppyä vettä jossain vaiheessa kuitenkin, että se on aika minimalistista. Että ihmiset, niin kuin, mitä mä oon kuunnellut ihmisiä, niin he kertovat aikamoisia kokemuksia, aika maagisia kokemuksia 11 niin kuin päivän kohdalta ja 40 päivää. Ihminen muuttuu pysyvästi. No tosi maagisia kokemuksia, niin kuin, tosi, tosi. Kerro jotain esimerkkiä, mitä se tulee. Se tulee kyllä niin semmoista, en mä tiedä uskallanko mistä puhua. No, maailma on täysin, näyttäytyy täysin erilaisena. Alkaa nähdä kaiken läpi, kaiken niin kuin sellaisen sapluunamaisen, kaikkien ohjelmien niin kuin läpi. Ja keho alkaa parantua tosi nopeasti, että jo 3. päivän jälkeen alkaa
paraneminen. Ja noin 8-9 päivää menee, niin siellä alkaa tapahtumaan täydellinen niin kuin regeneraatioprosessi. Eli soljen uusiutuminen ja puhdistuminen ja kudosten uusiutuminen, sisäelinten uudistuminen. Mutta nyt jos joku kuuntelee, niin en suosittele mun puheen perusteella lähteä missään nimessä sellaiselle paastolle, koska mä taas on kuullut myös paljon kaikkea, että miten on käynyt joillekin, jotka eivät ole esimerkiksi onnistuneet. Ja siinä sitten, voi käydä sitten. Miten sitten ne, jotka ovat onnistuneet, niin miten he ovat kikkailleet sen sillä tavalla, että he ovat onnistuneet. No se riippuu niin paljon siis ihmisen psyykkeestä. Se riippuu tosi paljon niin, totta, ihmisen... Joo. Ihmisen kyvystä, ihmisen puhtaudesta, että miten puhtaana siihen lähtee alun perin, mutta ei aina. Joskus ihmiset ovat paastuneet vaikka kuinka paljon ja aloittavat eivätkä pysty. Toiset hyppäävät liharuuasta siihen ja ekasta kerrasta onnistuvat. Ja sitten se, mitä ihmiset yleensä ne kompastuskivet, mihin ihmiset kompastuu, niin on säikähtävät sitä laihtumista, nopeata laihtumista. Ja lopettavat, mikä voi olla ihan oikein, joissain tapauksissa. Ja sitten jotkut taas eivät sitä säikähdä ja jatkavat. Ja kertovat, että noin 15 päivän jälkeen paino kääntyy nousuun ja lähtee niin kuin takaisin normalisoitumaan. Jos ottaa esimerkiksi yhden päivän viikossa, niin siinä muuttui tämän ihmisen terveys jo aika lailla. Okay. Yksi kuivapaasto viikossa korjaa terveyden niin, kuin niin huomattavasti, että sille et niin kuin tosi paljon. Mutta se ei vielä tee mitään ihmeitä. Ja sitten nyt just vähän aikaa sitten kuuntelin sellaisen yhteenvedon, että sitten taas 3 päivää se sanoi niin kuin sä luennoit se niitä masokisteiksi, että ne kiduttavat itsensä, koska 3 ekaa päivää on kaikkein vaikeinta ja sitten sen jälkeen helpottaa tosi paljon. Ja monet lopettaa siihen niin kuin 3 päivän kohdalle. Ja. Mutta se on minusta makuasia. Mä en lähtisi, jotenkin mä oon kuunnellut näitä nyt niin paljon, mä oon 2 vuotta vain tätä asiaa tässä niin kuin tutkinut ja kuunnellut tosi paljon muiden ihmisten kokemuksia. On tullut siihen tulokseen, että me ollaan niin yksilöllisiä, me ollaan niin yksilöitä, ei voi vetää mitään semmoista yhtenäistä muuta kuin, että kuuntele kehoasi, mieti, mihin sä sitä tarvit, miksi sä sitä tarvit, ja onko kyseessä niin kuin terveys, terveyden voi kohottaa ihan vaan sille, että paastoa vaikka joka päivä, että lopettaa ruokailun jo 6 tai jotenkin kerran viikossa paastoa, muuttaa niin kuin se ruokailunsa tietoisemmaksi, vai tarviiko sitä johonkin niin kuin taiteen tekemiseen, koska siinä kun paastoa, niin siinä tulee aikamoinen semmoinen niin kuin luovuus. Joo, no taiteeseen sitten varmaan on aika hyvin apua kyllä. Joo, siinä nousee luovuusenergia ja siinä nousee sellainen niin kuin sisäinen itsevarmuus ja semmoinen rakkauden energia, just sydän aukeaa. Ääni aukeaa, ääni paranee, ajatus kirkastuu, ajatus selkeytyy. Et sitä voi käyttää sen, jos tarvii kirjoittaa jotakin, joku kirjoittaa kirjaa tai tekee jotain projekteja, mikä pitäisi saada virhettä nopeasti valmiiksi. Vegehommista oli mielenkiintoinen juttu, kun mä oon ihmetellyt, kun kaupoissa monesti on näitä vegetuotteita, että joo, että halutaan niin kuin kaikkia vege-pihvejä ja vege-nakkeja ja vege-sitä, vege-tätä. Mutta sitten minkä ihmeen takia se vege-porukalle pitää maistua lihalle ja pitää olla sen lihan näköistä? Ja no sitä myöskin on ihmetellyt, totta. Niin. Mihin se liittyy edes tuommoinen homma? Pitäisikö meillekin olla kaalinpäät sitten jotenkin nakille maistuvia? Helvetin monen lisätyö. Mutta se on ehkä niille ihmisille, joilla niinku lihan maku on tosi tärkeä, että ne eivät tule niinku kylläiseksi tai eivät nauti ruoasta, jos siinä ei ole sitä lihamakua, mutta he ovat jostain syystä, terveyssyystä tai sitä syystä päättäneet jättää lihan pois. Niin, no tai periaatteessa, jos mäkin lähtäisin kasvikset pois, mutta sitten velvoittaisin, että yhteiskunnassa, niin
kaikki ruuat valmistettaisiin niin, että ne maistuu kasviksilta, kaikki lihaa ja kalaa ja kanaa. Ja jotenkin omituista tuntuu. Se voi olla niille, jotka tykkää niin paljon lihan mausta, mutta ovat päättäneet ryhtyä kasvissyöjiksi. Et se on helppo siirtyä kasvissyöjäksi sellaiselle ihmiselle, joka ei tykkää lihan mausta. Joo, kyllä. Se on eri asia. Mutta sitten jos ihminen tykkää lihasta, mutta on päättänyt vaikka siitä syystä, että käy eläimien säädöksi tai on jotenkin silleen. No ei se tunnu tykkäävän sitten kasvistenkaan mausta. No. Jotenkin omituista, että kasviksen maku ei kelpaa sitten. Jos se on kasvista, niin luulisi, että kasvista nyt sitten syötäisiin. Ne varmaan syö kasvikseen, mutta siihen niin kuin rinnalle ikään kuin tehdään jotain tuollaista huijaavaa kasviskebappia tai jotain semmoista, missä on samat mausteet kuin siinä lihassa, että se vähän niin kuin tuntuu samalta. Se voi olla, että se helpottaa sitä alkusiirtymisen tuskaa. Niin joo. Mä oon nimittäin kans ihmetellyt ihan samaa, että miksi kun kerran sitä ei syö sitä lihaa, niin miksi. Mutta kyllä mä sen ymmärrän, että jotkut kaipaa sitä lihan, vielä sitä lihan koostumusta ja makua, kun se on tapa. En tiedä, onko siihen liittyykö mitään juttuun, mutta että vähän omituiselta se vaan tuntuu kyllä. En tiedä, miksi yhteiskunnan pitää siihen osallistua sit silleen, että niin kauhealla tarvolla. Että jos ei tykkää kasviksen maustakaan, niin että joku vika täytyy hommassa olla. No, en mä tiedä, ehkä ei halua erottua sitä joukosta tai jotain. Joku juttu. Asiasta. Täällä on Joni sulle portit, jos sä haluat. No niin, katsotaan. Joo, mä näen nyt jonkun kortin siinä. Leadership. Johtajuus. Leadership. Step leadership. Into your leadership, share your message, inspire and empower others. Aivan. Ja sitten tuli, deal with the unexpected. Treat the unforeseen as a divine offering. Okei. Okay. Näet sä ollenkaan näet? No näethän sä varmaan, kun sä kyllä mä näen, mutta niin, siis tää on nyt se, joo, nyt mä näin. Deal with the unexpected. Hyvä. Mulla oli vaan puhelin vähän toisinpäin äsken. Joo. Joo. Siis tää on tällainen jonkunlainen abstrakti kuva. Tai tämmönen. Joo, aivan. Mä luulin, että se tarkoitti sitä, että se on niinku. Joo, no nyt mä tajusin, mikä ero siinä oli, kun siinä oli siis kaksi korttia, kyllä. Joo, tämä oli tämä johtajuus. Sehän sopii aika hyvin Janille, kyllä toikin. Niin mä ajattelin. Niin minustakin. Niin sellainen määrätietoinen. Astu johtajuuteesi ja viestisi. On se tietynlaista johtajuutta sekin. Inspiroi ja mikä on empower? Voimannuta muita. Olisiko se niin? Mm. Mä pyrin yleensä siihen asemaan, että mä pystyn vaikuttamaan jotenkin niihin asioihin. Mm. Tai tekemisiin tai mihin tahansa. Se on pakko niin kuin, pitää puolia niin kuin siinä hommassa jotenkin. Ei nyt pakko, mutta siis silleen, että tulee pidettyä puolia. Jollain tavalla se heijastuu tietysti elämässä tommonenkin asia. Joillakinhan ei ole sellaista tarvetta edes, tai ne vaan antaa se asian olla. Ehkä joku muu tietää paremmin ja antaa olla, vaan menee virran mukana. Niitä on todella paljon. Asiasta toiseen, Jani. Mitä olet mieltä tuosta elokapinasta? Se on taas katkaissut tuolta tientiä Helsingissä pitkä sillalla. Voi hyvän tähden, mikä idea tuossa hommassa on. Että ne ei sitten niillä kuitenkin millään löytyy 1500 euron tämmöinen bensa-aggregaatti siellä. Mä en kyllä ymmärrä ollenkaan näiden vihreiden ajatuksen juoksua. Et jos nyt silleen ajatellaan asiaa, niin näin se vaan maailma pelastuu. Pörje hoitaa laitetta ja sitten mulle on sanottu vaan, että ei saa mennä lähelle, koska on herkkä laite. Täysin vihreä kuulemma. Näin se vaan maailma pelastuu, kun ei tuoteta päästä tätä ydinvoimaa, vaan bensalla tuotettua lähienergiaa, niin hyvinhän se toimii. No. Aggregaatit niillä on käytössä. Mutta Jani, se on vaan jännä homma, että ne ei saa tämän elokapinaa niin kuriin millään. Että se koko ajan taas uuteen paikkaan menee jatkuu.
Ei se, siellä oli joku, oliko se nyt sitten Tynkkynen vai kukaan, niin kävi siellä paikan päällä ja kuvasi sitä ja sanoi, että hei, miksei teillä ole sähköauto, niin kelmeästi hymyille lähti sen eukko pois sitä kuvasta. Ja sitten siellä on hyvä video, kun joku Ylen toimittaja siellä tanssii mukana elokapinassa. No se on kyllä vähän omituinen, ehkä se vaan siinä oli, en mä siihen kiinnittänyt silleen niin siihen huomiolta, mutta on se verorahoilla tietysti vähän eri asiat. Että voihan se olla, että se on ollut siellä tahattomastikin tallennettuna, mutta mistä tuon noista tietää tietysti? Niin, ei sitä tiedä. Joku voi tietää paremmin tuon asian. Kertoko, mä oikeastaan haluaisin tietääkin, että miten se asia on. Nyt kun sit tuli puhetta, mutta jos joku tietää, niin kertoko tuonne YouTubeen. Se olisi ihan kiva tietää, millä mielellä oli liikkeellä, että oliko se vaan tahattomasti tallennettu vai ei. No, jokainen voi miettiä. Ja näin, tämä tulee muuten kaikille tiedoksi ensi viikonloppuna tulee Puronmäen Ville taas tänne Kouvolaa mullua pelauttamaan meitä mytologia korttipelillä, minkä hän on itse kehittänyt ja tehnyt. Niin tervetuloa taas Jani ja taas ja muutkin, jos haluaa naiset tulla pelaamaan. Se oli mielenkiintoinen se yksi peli niistä. Mä voin sanoa, että se oli todella mielenkiintoinen. On, joo, se oli erittäin mielenkiintoinen. Kyllä. Milloin Ilari se on? Sanotko uudestaan? Ensi viikon lauantaina. Vitsi, mä oon koulutuksessa silloin. Mä oon Hämeenlinnassa. Minkä tyyppinen peli se on? Siis mikä, miten sitä? Se on itse tehnyt sellaiset mytologia-pelikortit. Siellä on kaiken näköiset mytologian hahmoja. Tontuista lohikäärmeisiin ja sun muihin. Ja sitten niin se on kehitelty omialaisia erilaisia pelejä niihin. Ja se tulee Helsingissä nyt tänne meille pelauttamaan taas sitä. Monta sitä niin kuin voi pelata sitten kerrallaan? No siinä vissiin voi, ei meillä koskaan vissiin yli 5 vai 6 ollut mukana. Että kyllä niitä voi aika hyvin aina kaikki pelata. Se on eri peleistä. Kyllä niin siihen mahtuu pelaamaan. En mä muista, että oliko jopa 7 vai 8. Mutta se on silleen, että se nyt testailee, se testailee meillä noita pelejä, ja jossain vaiheessa luultavasti julkaisee ne kortit ihan virallisesti, tulee tuonne kauppoihin myynteihin ne kortit. Kyllä mä haluaisin ainakin. Mä tuen sitä täysin. Sillä on todella hyvä, loistava idea siitä yhdestä pelistä. Mä tykkäsin erittäin paljon siitä. Kyllä ne pelit on hyviä, ne korttien ulkoasu ja grafiikka on tosi kaunista ja hienoa. Semmoista vähän Suomen mytologiamaista. Kyllä mä veikkasin, että jos toi olisi niin pelikortteina ja sitten softana, mä haluaisin esitellä hänen tekemisensä yhdelle softapeliporukalle, tai yhdelle henkilölle, joka voisi viedä sitä asiaa eteenpäin, niin se olisi tosi mielenkiintoinen viedä eteenpäin, koska siinä on selvästi idea, siinä on tuote, siinä on kaikki, siinä on ihan kaikki. Kyllä. Siis se on niin hyvä, hyvä. Jutellaan, kaikki ihastuisi siihen. Jutellaan sitten ensi viikon lisää, kun Ville tulee. Niin kyllä. Se on vaan harmi, että hän asuu siellä Helsingissä niin, että ei pääse aina tapaamaan. Mä nyt yritän, jos mä saisin sen tietyä joskus jonkun semmoisen henkilön äärelle, joka voisi vaikuttaa tähän asiaan niinpä, paremmin. Tuo kuulostaa kyllä mielenkiintoiselta, että voisi tulla. Joo, haluan sen kestää se peli. Se riippuu peleistä aina puolesta tunnista. Miten sehän miippuu, mikä oliko se nyt lauantaa? Siis sessiot vai? Ehkä semmoiset yksinkertaiset sessiot, siinä 10 minuuttia, ei siinä nyt sen isen ihmeempistä ole kysymys. Mä sanon suoraan, mä en tykkää saunoista. Mä haluan opettaa, Mä ymmärrän, Jania, mä ymmärrän. Mä haluan opettaa teille mun avantotaikurit, niin kun se systeemi, ja kuunnelkaas, tässä on yksi kaveri, jolla mä sen opetin. Niin tässä on just äsken hänen laittama viesti. Kuunnelkaas tämä. Kiitos, rakas ystävä. Mä oon vieläkin niin fiiliksissä siitä sunnuntaisesta. Kiitos, kun opastat minut. Siis hän oli aivan niin kuin euforiossa. Hän sanoi, että hän ei ikinä uskonut, että se voi jotenkin olla näin. Ihminen on ennenkin käynyt avannossa ja ennenkin käynyt saunassa. Ja oli siis ihan siis siellä jossain missä taivaassa, 10. Ja mä pyysin, että hän kirjaa ylös ne kokemukset ja olisi ihana testata teille sitä kanssa. Ja just varsinkin, jos sanotte, että ette ole yhtään sauna-ihmisiä, niin olisi ihana sitten katsoa, että oletteko sen jälkeen. Aivan. Voi sanoa, Koska hänkin sanoi, että hän ei olisi ikinä uskonut niin kuin pystyvänsä olemaan niin kauan saunassa, mitä hän oli.
käytiin hänen kanssa läpi. Mutta toisaalta hän oli kyllä myös tosi vastaanottavainen ja semmoinen niin kuin tavallaan valmis sellaiselle asialle, sellaiselle, että halusi kokea jotain uutta ja halusi niin kuin osata kehostaan tai ymmärtää niin kuin kehostaan lisää ja itsestään, niin siksi se ehkä niin kuin toimi niin voimakkaasti, mutta musta olisi ihana testata sitä. Sitten täällähän voisi jakaa niitä kokemuksia, mutta ihan miten vaan, jos ette halua, niin ei mikään, minkä siinä. Mutta musta olisi ihana lähteä täällä meidän porukalla. Niin ei ole semmoista intoa. Toinen on uiminen. Siinä olisi voi tulla sauna ihminen tuon jälkeen. Tanssiminen eikä. Siinä on kolme asiaa, mikä meikäläinen kaikki, ei jaksa. Kaikki mitä Narja tykkää. Siis mä olen tietysti tutkinut aika paljonkin niin kuin sanan voimaa ja sen merkitystä. Ja uskaltaisin väittää sen, että sanalla on siis valtavan suuri voima, miten me itse kukin, mitä me sanotaan, mitä sanoja käytetään. Siis sanojen merkitys on jo pelkästään ja niihin liittyvä energeettinen vaikutus. Mutta mä sanoisin, että siis sanalla me voidaan tuhota tai rakentaa jotain. Monissa yhteyksissä, varsinkin sitten tietysti kun työyhteisön valmentajana ollut, niin uskaltaisin väittää, että me voidaan tuhota paljonkin asioita väärillä sanoilla väärissä paikoissa. Ja sen takia mun mielestä moni kun puhunut paljon, mutta musta on tullut aika hiljainen viime päivinä miettien sen takia, että siis niin kun me voidaan niin kun rakentaa sanojen kautta myös hirveän paljon asioita. Aivan. Ja sitten tietysti kun on tutkinut tunneälyä, niin vuorovaikutus on hirveän iso asia. Ja on sitten parisuhteessa työpaikalla tai missä tahansa, niin sillä on niin kuin hirveän iso merkitys. Ja silloin, kun niin kuin itse tajus sen lopulta, että mikä se sanojen voima ja mahti on. No nyt jos ajatellaan vaikka mennään Kalevalaan, niin Kalevalassahan on jo, ihan tiedetään kaiken maailman verenpysäytyssanat ja herätes mitä. Eli se sana on hirveä voima, kun sitä jos osataan käyttää hyvässä. Tietysti pahassakin voidaan käyttää. Ja Darja luki jotain niitä mun Esko Jalkasen kirjoja, niin siellähän on hirveän hyvin kuvattu se, että kuin voidaan niin kun, käyttää sitä sanaa myös väärin. Jokainen sana luo sen energian myös ympärille. Että, ennen kaikkea. Että se on tosi todella tärkeää, mitä me sanotaan ja jopa ajatellaan. Jokainen ajatuskin on tuo myös sen energian, niin silläkin on aika paljon merkitys, mitä vedetään puoleemme ja mitä sitten työnnetään pois. Niin, mutta se pitää niin kuin se keskeinen juttu, että silloin kun se tulee sanan tasolle, siis se ajatushan on vielä niin kuin ajatusenergiaa, mutta silloin kun me puetaan se sananmuotoon tai kirjoitettuun muotoon, niin se energeettinen vaikutus on ihan jotain muuta, koska me on luotu se tähän todellisuuteen. Niin kauan kuin se on meidän päässä niin kuin ajatuksena joku sana, niin se on vielä vasta siellä niin kuin tietyllä tavalla hengen tasolla. Mutta sitten kun se tulee tähän fyysiseen tasoon, niin sillä on ihan eri merkitys. Sekin vaikuttaa todellisesti myös sieltä hengen tasolta, mutta sen merkitys sitten konkretisoituu vasta mun mielestä niin tässä fyysisellä tasolla. Vaan harva ihminen ajattelee, että edes tietää, miten paljon sillä on merkitystä. Sitä kun on joutunut niin kuin sitten niin kuin itse omassa elämässä miettiä monissa koulutusasioissa sun muissa, niin silloin alkaa niin kuin sen tajuamaan, että mikä se on. Tai just niin kuin mä sanon sen Kalevalan, vaikka sen verenpysäytyksen tai joku muu, niin mä oon itse käyttänyt joissain tällaisessa tilanteessa niin
mitkä on tullut intuitiivisesti niin kuin verenpysäytyksen sanoina mulle Kalevalaisessa mitassa, niin se on loppunut siihen. Mutta silloin me tullaan taas, aletaan puhua jo sitten intuitiivisesta jutusta, että silloin kun se ymmärtää sen sananvoiman, niin sen merkitys onkin, sitten aletaan jo olemaan niin kuin aivan uusissa niin kuin ulottuvuuksissa, missä mitä pitäisi niin kuin ymmärtää tänä päivänä enemmänkin. Mutta monet ei välttämättä ymmärrä. Mistä päivästä puhutte nyt? Ei, kun toi yksi kaveri tulee vaan meille sellaista mytologiapeliä esittelemään ja pelauttamaan tuossa ensi viikon lauantaina. Se on kyllä tosi mielenkiintoista settiä, mitä silloin yleensä ollut. Että ei ole mitään huonoja juttuja. Mennessä on kahteen pelihommaan kolmeen osallistunut ja erittäin mielenkiintoisena pidin sitä ensimmäistä peliä. Kyllä, suosittelen muukin kokeile. Kyllä. Se on erittäin hyvä, viihdyttävä. Siinä on monia nyansseja. Ei ole mikään yksinkertainen. Jos sanotaan, että pelikortit, millä pelataan, niin voidaan pelata useita pelejä niin kuin niilläkin korteilla, mutta se syventää sen neljälle eri tasolle. Se on tosi haastava niin kuin ajatus maailmallisesti. Menee pari peliä, kun pelaa, niin pääsee juoneen kiinni aika nopeasti. Että ei ole mitään siinä pulmaa, mutta se on, pitää osata ajatella, mitä tekee. Mä asun nykyisin täällä Sastamalassa, jota ensimmäisen kerran niin kun kuulin pari vuotta sitten, kun alettiin seurustelemaan, että elämäkumppanin kanssa, niin että mikä on Sastamala, kun ei mulle sanoa yhtään, kun mä oon sanonut päivittää sitä minnekään päin, mutta mä oon tätä kertonut, että tämä on monien kuntien ja kaupunkien yhteenliittymä, eli sitten kun mä kuulin sanan vammalla, sitten mä tajusin, että no okei, nyt mä osaan niin kuin hahmottaa, että missä päin on vammalla. Ja eka kerran, kun mä tänne tuli junalla viime syksynä, niin mä hain niin kuin junalippua Kouvolla Sastamalla. Mä sanoin, että siellä olisi asemaakaan. Niin sanoin, että no ei se olekaan, kun se on vammalla asia. Mutta maailma muuttuu. Mutta sen takia, niin kun mä sanoin, että musta olisi ihanaa, että kerhoiksi nyt sitten jaksaa jatkaa omaa elämäänsä niiden vuosien jälkeen, mitä mä tein sieltä 99 lähtien, niin eteenpäin. Ja tuun olemaan yhteydessä sinne. Ja toivottavasti niin kun Ilarin tueksi löytyy sitten vetäjiä, koska kuitenkin se vaatii aika paljon, että löytää aina uusia luennoitsijoita ja saada sitten niillä pienillä palkkioille, jotka ei ole yhtään mitään. Jos ajattelee 1,5 tunnin luennosta, niin sulle jää sitten 60 euroa, kun sitten on ja sitten kaikki verot pois ja sun muut. Se nyt on sellaista hyvän tekevästä, mutta mun mielestä meillä on ollut ihania luennoitsijoita Kouvolassa ja mä toivon, että ne jatkuu, koska se ryhmähän on lähtenyt sieltä 76 asti liikkeelle ja opistoryhmät tullut 80-luvussa. Niin sillä on niin pitkät perinteet, että sitä nyt ei pidä haskata nyt mihinkään hukkaan sieltä. No ei todellakaan. Ja tuun heti seuraavaan, kun tulee ensimmäinen ihan kunnon tapaaminen. Tietysti mä sössin niin kuin tämän vuoden kevään sille, että mä olin myöhässä kaiken maailman näiden muuttoja ja muiden asioiden takia, niin opisto halusi niin kuin sit pikkasen pistää tikulla mua persuksi, että kun et ole ajoissa mukana, niin ei ole ohjelmaakaan missään. Ja sen takia niitä syksyn luentoja nyt sitten ei ole missään. Aivan. Ja se on mun mielestä siis, mutta sen syyn otan ihan puhtaasti itselle, mutta tuun ensimmäiseen sitten ensi vuoden alkuun, että tammikuun luennolle, että sitten kerhoeksän valtikka voidaan siirtää sitten eteenpäin. Kyllä. Henkisesti ennen kaikkea. Joo. Mä halusin jatkaa vielä tätä sanan merkitystä, joo, koska
siis jos tunneälyä ajattelee, mitä mä oon parikymmentä vuotta tutkinut, niin vuorovaikutushan on hirveän iso yksi tunneälyn osa-alue. Ja me monta kertaa niin kun unohdetaan todella se, että jos me verbaalisti niin kun siinä on se parisuhde tai mikä työparisuhde tai mikä tahansa meneillään, niin me unohdetaan se, että mikä voima sillä on. Ja me voidaan niin kun sössiä ja pilata sitä tilannetta ihan hirveästi väärillä sanavalinnoilla. Ja sen takia mun mielestä siis sit tullaan niin kun yhteen toiseen niin kun sanojen kautta ja puhumisen kautta tullaan kuuntelemiseen, että me opittaisiin kuuntelemaan siis sitä toista ihmistä tai sitä yhteisöä, mistä me ollaan. Koska jos me ei osata kuunnella, jos meidän ego pukkaa päälle, koska ekohan tekee just sellaista niin kuin työtä, on tarkoitettu tekemään, koska ekohan on myös sellainen herättävä voima meissä, että me ymmärretään, mikä sen niin kuin merkitys on meidän elämässä ja havahduttaa, niin ekohan niin kuin tekee sellaista niin kuin hallaa hyvin pitkälle, niin kauan kuin me egon ääntä kuunnellaan, ja ekohan sotkee, siis ekohan haluaa jatkaa niin kuin sellaista matkaa, missä on kaikki niin kuin epäselvää, ja se korkeampi minuus silloin, kun meistä alkaa tulla niin kuin läpi, niin se hiljentyy ja se alkaa kuuntelemaan. Se rauhoittaa meidän kokonaisuutta. Milloin me tässä yhteiskunnassa niin hiljennytään ja meillä on aikaa hiljentyä niin paljon itsemme kanssa, että me voitaisiin kuunnella, että mitä se meidän sisin haluaa sanoa, korkeampi yhteys meille. Joo, näin pitäisi jokaisen tehdä, mutta se on ongelmaa, kun nykyyhteiskunnasta on tehty niin kiireinen, että ihmiset on tehty kyllä niin kiireisiksi, niillä ei ole aikaa enää yhtään mihinkään. Ne painaa aamusta iltaa ja tekee yölläkin unissaan vielä töitä. Että se on ihan sairas tämä meininki, että ei pysty ymmärtämään. Niinpä, mutta silloin me tullaan siihen kysymykseen, että pysähdyttääkö se meidän keho tai ylempi taso, että meille tulee joku sairaskohtaus. Mä oon itse käynyt joskus paniikkihäiriön aikanaan opiskeluaikana 90-luvun puolella läpi. Tai sitten burnout, jota puhuttiin silloin vielä sen jatkeena, kun en uskonut yhdellä kertaa, mitä se on, että meidän pitää niin kuin hiljentyä ja kuunnella itseämme. Ja sitten kun on vasta alkanut oppimaan sen, että kuuntelee sitä omaa kehoa, siis mitä keho kertoo. Ja mun mielestä kehollinen kuunteleminen on yksi sellainen, mikä meiltä jää silloin, kun me ollaan siinä hektisessä, niin kuin puhutaan aina varsinkin nuorten perheiden, niin kuin siellä Ilarilla ja Darjalla on nuoret perheet, sitä, että sitä hektistä vaihetta, että me ei enää niin kuin kuuntelee sitä omaa sisintä, mitä se meidän keho kertoo. Ja sen kehon kielen ymmärtäminen mun mielestä on yksi sellainen hirveän niin kuin oleellinen paikka, että me opittaisiin kuuntelemaan sitä, mitä se kertoo meille, mitä se haluaa. Jos meidän keho ihan oikeasti valitsisi vaikka ruokakaupassa, mitä se haluaisi syödä, ei se haluaisi syödä ollenkaan sitä, mitä meidän ego haluaa panna siihen pussiin, kaiken maailman namia ja pizzoja ja sun muita. Vaan se valitsisi ihan oikeat ainekset, mitä se tarvitsisi. Näinhän se juuri tekee. Just tuossa kanssa puhuttiin, kun se sokerin himo kun iskee, niin sitä on vaikea vastustaa. Samoin sitten saa sokerin iskee suolan himo, että kyllä se kaikkein epäterveellistä se ego haluaa, mikä ei taas keholle sovi kyllä yhtään. Kyllä siinä saa koko ajan sellaista Jaakobin painia käydä itsensäkaan, että otanko nyt sitä sokeria, otanko nyt sitä rasvasta ja suolasta vai enkö, ja miten pitkään jaksaa sitä vastustaa sitä egoa, kun se sitä pyytää. Niin tai sitten, jos kuuntelisi kehoa, että jos keho kertoo, että
tänään pitäisi lähteä nyt lenkille, niin lähdenkö mä vai en, vai valitsis mä jonkun muun mukavuusalueen, jolla mä haluan niin kuin olla, vaikka syödä niitä namuja tai jotain muuta, enkä lähde sen lenkille. Ja mun mielestä se on, mitä nyt on oppinut tietysti, kun ajattelen avioerosta nyt on 7 vuotta, niin on oppinut silleen niin kuin hiljaisuudessa ja yksinäisyydessä niin kuuntelee, niin kuin, että mitä se keho oikeasti haluaa kertoa mulle. Ja nyt tuli justiinsa toisessa päivänä, maanantai, niin 201. verenluovutuskerta. Eli musta on otettu nyt sitten 2 40 litran saavia verta ja 1 10 litran ämpäri ja nyt sitten 4,5 desiä tuossa viimeisessä luovutuksessa ja kaikki on sillä tavalla ok, mutta että jos me kuunneltaisiin, siis mun mielestä siis se kehon kuuntelu on niinku tärkeä, niinku ymmärtää, mitä mä oon puhunut monta kertaa, että Freudin ja Jungin aikalainen tohtori Asa Chorley sanoi, että yksi suurimpia länsimäisen yhteiskunnan harhoja on se, että me ei niinku ymmärretä, että keho ja se persoona, joka sen kehossa asuu, että se ei ole ollenkaan niinku sama asia. Et se keho on tavallaan vaan se, mikä me on lujalta saatu lahjaksi tänne, kun me on tultu. Ja meidän pitää vaalia taas siinä persoonan kautta, että kuin hyvin se jaksaa. Tai viedä vaikka sitä lenkille tai minne kuakin sitä haluaa sitä välillä ulkoiluun tai liikuntaa viedä. Ja sen takia niin me on niin kuin unohdettu tavallaan se ymmärrys, mikä meillä on synnynnäisesti ollut alun perin. Ja mä pitäisi palata ja siihen kehon kuunteluun ja kehotietoisuuteen ihan uudella tavalla. Tähänkin on yksi suuri syy, on tämä meidän nykyyhteiskunta ja tämä media, se syöttää meille koko ajan. Avautuu sitten telkkarin tai tietokoneen tai meitä kauppaan, niin siellä on kaikista eniten värikkäimmissä paketeissa houkuttelevina kaikki nämä epäterveelliset ruokatuotteet, mitä halutaan meidän ostava. Ja yleensä kaikki epäterveelliset on kaikista halvimpia. Että jos haluat jotain terveellisempää ja puhtaampaa, ne on todella kalliita. Eli yksinkertaisesti niin ajetaan meitä ihmiset vaan tähän epäterveellisyyden loukkuun. Mutta silleen, kun katselin näinkin pienessä perheessä ja kokonaisessa kuin meillä, niin 2 hengen talous, tässä on aika lähellä tuollainen kierrätyspiste, niin melkein joka toinen päivä pitää viedä muovijätettä pois. Eli asioita on pakattu jo herraties kuumoneen kertaa, on ne vaikka jotain juomatölkkiä tai on ne mitä tahansa, niin jo taas muoviin ja taas muoviin. Kartan, kun ei tietysti tule, mutta muovia tulee mun mielestä siis niin kuin hirveän paljon. Mä oikeastaan havahduin niin kuin oikeastaan tänne, kun muutin, niin että kuinka paljon 2 hengen taloudessa voi tulla niin kuin muovia. Jos lasia tulee jonkin verran ja metallipurkkia, mutta muovi on. En tiedä, miten te olette sitten niin kuin kokenut ja nähnyt. Ja mun mielestä tämäkin on sellaista, niin kuin, että jos kaikki sotketaan vielä sitten ilman laittelua minnekään, niin me ollaan kohta hukassa. Joo, mutta onneksi on noin laittelut, niin kuin meilläkin kerrostalossa löytyy kyllä kaikki erilliset laittelukopat, mitkä noin voi laittaa, mutta se on vain, että kuka sitten jaksaa laitella. Et monet ihmiset ei osaa edes laitella lehtiä pahvia oikein, kun väliin menee katsomaan lehtiroskista, niin siellä on mitä ihmeellisempiä elektroniikkaa, vaatteet viskellyt sinne, me väliin niitä siivoille pois. Ei tuntuu, että ei ihmisiä kiinnosta tai sitten ei osaa. Todellakaan. Enpä viskaa johonkin laatikkoon tavaroita, että ihan älytön meininki. Mut mun mielestä niin kun näiden kauppojen, niin kun täällä esimerkiksi, niin tuossa on City Market, just missä on lähellä siis kierrätyspiste. Ja sitten mikä on täällä ihana, en muista, onko kertonut, niin täällä on lähde,
ja se tulee, mä kävin jo katsomassa, missä se sitten niin kuin kaiken kaikkiaan on, mutta sitten on mitään näkyvillä, koska ne on kaikki jo tehty hirveän hyvin, että isot renkaat ja siinä on ilmanottoaukko, mutta se tulee sen City Marketin vieressä, niin se, mistä se tulee se vesi sitten ulos, niin se juoksee sitten tuonne 22 asti, niin jos aamulla alkaa 7 taas vesi juoksee siinä. Ja siinä on jatkuvasti ihmisiä todella energeettistä vettä. Et mä katson, että jos täällä katsoo, että Sastamalassa, niin veden, niin kuin mä aina puhun jalkaisen asteikolla, niin niin kuin se Kouvolassakin on suurin sama luokka, eli se värähtely on 4. Niin lähdevettä, mitä me käytetään ihan kaikessa, siis mitä me tarvitaan talousvetänä, niin se on 77, siis asteikolla, niin kuin mä sanon, 0-100. Ja sen niin kuin tuommoinen energiakenttä, jos ajattelee, että se on normaalin tuosta raanavettä, niin on sellainen 20-30 senttiä, niin se on 4 metriä, siis tämän lähteen vesi. Että onko tässä Kouvolassa mitään hyviä lähdevesipaikkoja? On. Silleen niin kuin, mä oon niitä tutkinut aika paljon näitä, niin ehkä lähin isoin sellainen lähde on pitäisi sitten lähteä jo niin kuin Helsinkiin päin ajaa. Siis tietysti se yksittäisiä pieniä lähteitä on olemassa vaikka kuinka paljon. Mutta sellainen isompi oli sitten se, kun lähdetään ajaa, missä lukee Elimäen jälkeen, niin Artjärviä, mitä siinä lukee oikealle. Niin sitten tulee joku sellainen muutama kilometri, niin sitten kääntyy vasemmalla sellainen, siinä on, siitä on niin hirveän pitkä aika, kun mä oon käynyt siellä, niin siinä on sellainen hiekkakuoppa ja sen jälkeen niin on se lähde tulee sieltä. Ne yleensä tulee tässä hiekka siis paikoissa siis pukkaa läpi. Mutta mä en ihan silleen niinku suoraan osaa sanoa, että siis niinku, jos nyt tässä niinku joku sanoo, no yksi mikä on sitten tulee mieleen on silleen, että jos sä katsot isot lähteet, mä en ole siellä koskaan käynyt, on silleen, kun lähdetään Kouvolasta, menee Lappeenrantaa päin, mistä kääntyy Tirvalle. Se on avolähde, siis tämä mikä täällä, mistä puhun, niin se on ennen kaikkea niin, kuljettu, siis sen takia se on niin puhas ja hyvä se vesi on, että sinne ei pääse mihinkään mitään menemään, mutta joo. Jaalassa on yksi harjupaikkojen, niin kuin just ajattelee Salapausselle, joka kulkee siinä, niin niistä ne puskee läpi. Tämähän on aivan upea sitten, kun tästä lähdetään sitten tuonne Kankaan päähän, niin mä oon käynyt siellä jo ajat sitten, niin se on niin Kuninkaan lähde, joka on sitten niin Salapausselän niin loppupäätä, se tunkee sieltä läpi. Eli se on sellainen 25 metriä pitkä laguuni, 5 metriä leveä ja about, mitä mä sanoisin, sellainen vajaa 0,5 metriä syvä, aivan puhdas hiekkapohja. Ja se on niin kuin tulivuori, kun purkautus sieltä, sitten kun se aina niistä eri pisteistä tulee sitä vettä siihen lähteeseen. Okay. Ja se on aivan on huikeeta siis lopuperin, kun löytää, mutta tämä, saan olla kiitollinen tietysti, että tämä meidän lähde tuossa on niin kuin City Marketin vieressä sitten 2 kilsaa ja sieltä mä haetaan tosiaan se vesi ja se on aivan ihana ja sitten kuka tykkää ihan hirveästi, että tietysti nyt tämä kesä oli täällä niin kuiva kuin se oli kuin ikänä voi olla ja ne katsoi vähän siinä vedenottopisteessä sitten, että meikä se oli iso 40
saavi siellä auton perässä ja mä teetin aina ämpärillä vettä, katsot mihin se teettää sitä vettä. Mutta kasvihuoneeseen ei viittynyt tuota kaupungin kallista vettä käyttää sitten. Nyt halusin vielä palata siis tuohon kerhoeksään silleen, että kun Darjakin on siellä sivuilla taas mukana, niin millä tavalla te olette nyt ajatellut sitä, että se saadaan siellä nyt pysyä pystyssä? No mun mielestä siellä pitäisi olla niin kuin järjestämässä niitä luentoja ja sitten mainostaa niitä luentoja, koska tosi harva tietää, että on niin hienoja luentoja. Mutta tuo, mitä Darja sanoi, niin mä oon ihan samaa mieltä, että siis kyllähän markkinointia pitää siis saada tehostettua. Tietysti nettisivut on siellä jo, ja mitä aloitettiin sitä etukäteisjuttua, että tehdään joku pätkä ja se pannaan nettiin, niin sitä mun mielestä nyt tällä hetkellä jatkaa. Musta se oli hyvä siis se, no sehän ei tullut mihinkään vielä siis se, ei ole tullut vielä mihinkään. Tarjaan haastatteli. Tuleeko aina missään vaiheessa sinne? No, eihän se tule itsekseen sinne, kun nyt jos miettii, että siis Darjan luentohan nyt siirtyi sitten, hetkinen, eikö siirtynyt nyt sitten, kun niitäkin vaan niin kuin. No minä sen vastaavankaan puhun siellä puhelimessa, mutta ei se mikään edennyt se homma. Ei se sen kuin. Niin, no ne pitäisi oikeastaan sen koulutuspäällikön kanssa nyt jutella, että et saada ne, että kun ne on tehty, siellähän nyt on kahdet pätkät ottamassa, siis mä en nyt tiedä, mikä sinne taas tökkii oikein, mutta kun mä en nyt jaksa sinä hirveästi, niin kun se pitäisi saada siellä nyt se pelittää, että no mikä siinä nyt oli sitten se ongelma, että sitä ei niin kun saada nettiin? No en saanut oikein tarkkaa selkoa, että mikä siinä oli, että ei se vaan, se ei vaan homma edennyt, ja jotenkin käsitellä sitten ehkä kun kerhojaksa alkaa, niin ehkä sitä kautta jonkun koodin voisi saada, ketkä sinne ilmoittautuu, niin sitten ne voisi ehkä päästä katsomaan, mutta en tiedä, tuleeko se koskaan toteutumaan kuin homma. No on se nyt sillä tavalla, että jos ajattelee, että ensi keväänä, niin nehän täytyy saada nyt siis se kerhoeksi siis käyntiin siellä. Niin, mutta toimiko se koodihomma, että tekeekö se tietokone vastaan mitään koodisysteemiä sinne, että se on toinen asia, mä epäilen suurettomasti. Että. Ei, kun mähän se kerron, että siis se täytyy. Se täytyy olla siis sillä tavalla niin kuin se järjestelmä, niin kuin, mutta mä voidaan sun kanssa nyt, että nyt ei tuulata Darin aikaa. Joo, tämä loppuu kohtaan.